4, nyppy lyhyt vasen M. Eli nyppy lyhyt vasen M ja pitkä oikea loiva. 4, nyppy täys 200. Nyppy 6. Pistä sido. Nyppy keskeltä 1. Lyhyt oikea ja vasen loiva. Ja oikea helppo yli. 100. Pikku nyppy 120. Nyppy vasen loiva alas. Ja lyhyt oikea helppo. 4. Nyppy ja pitkä vasen M yli. Nyppy ja pitkä vasen M yli. Ui, saatana. Näkeekö sen välistä? Näkee vähän. Joo. Lyhyt oikein helppo, 2 vasen loiva. 4. Pikkunyppy 3 oikee K. Eli pikkunyppy 3 oikee K. 1 vasen M. Ja oikee helppo yli 8. 1. Huomio lyhyt oikee loiva yli 1 vasen plus. Eli huomio lyhyt oikee loiva yli 1 vasen plus. Tuossa se plussa. 8. Pikkunyppy 2 oikee täys miinus. 4 lyhyt vasen eri ja pirun pitkä oikein nopee. Lyhyt vasen eri ja pitkän pitkä oikein nopee. Ja vasen yli. 6. Vasen loiva yli älä. 51. Lyhyt vasen M. Eli lyhyt vasen M. 3. Vasen täys miinus yli. Nyppy 2. Pikkunyppy 5. Lyhyt oikee. Ja nyppy sido 1 vasen eri. Eli nyppy sido 1 vasen eri. 4. Vasen loiva, 2 oikee täys miinus, yli 2. 8, 1. Lyhyt vasen ja nyppy oikee K. Eli lyhyt vasen ja nyppy oikee K. 1. Vasen M. 2 oikee eri, sumppu. 6. Pitkä vasen loiva yli 2. Ja oikee helppo 5 oikee K. Eli oikee helppo 5 oikee K. Tuossa K, 4. Lyhyt oikea eri ja vasen helppo. 3. Pitkän pitkä, vasen eri, kirraa yli sumppu. Eli pitkä, kirraa pitkä. Yli sumppu. Pitkän pitkä, kirraa yli sumppu. 5. Nyppy vasen helppo. Ja nyppy 3 yli oikea eri. 8, 1. Lyhyt oikea vasen helppo. 3. Pikkunyppy 3 oikea K. Yli lopussa. Lyhyt oikea vasen helppo. Oikea vasen helppo 3. Pikkunyppy 3 oikea K yli lopussa. 4. Oikea M yli. Eli oikea M yli. 2 pitkä vasen M. 4. Lyhyt vasen loiva. Eli lyhyt vasen loiva. 2 pitkän pitkä oikea helppo. Ja nyppy vasen laita huomioon 5. Vasen loiva 1 pitkä oikea nopea. Eli vasen loiva 1 pitkä oikea nopea. Jarruta. 1 pitkä vasen plus. 51. Vasen eri. 2. Lyhyt oikea eri. 4. Vasen täys miinus. 2. Nyppy 3 oikea täys miinus yli. 6. Lyhyt vasen ja oikea plus älä kivi. Eli lyhyt vasen ja oikea plus älä kivi. Jatkuu 2 oikea loiva. Ja nyppy 4. Pikkunyppy vasen laita 6. Lyhyt oikea ja pirun pitkä vasen helppo yli 2. Kirraa lopussa vähän. Pirun pitkä vasen helppo yli 2. Kirraa lopussa vähän. 4. Pikkunyppy 2. Lyhyt vasen loiva ja pikkunyppy oikea helppo. Jatkuu 2. Ylipitkä oikea eri. 4. Pitkä vasen M kirraa yli ja tää on se paha. Eli 4. Pitkä vasen M kirraa yli. 5. Nyppy oikea laittaa 2. Pikkunyppy 3. Vasen eri loiva alku. Eli vasen eri loiva alku. Ja oikea loiva. Ja pikkunyppy ja pitkä vasen helppo yli keskel. Yli keventää. 3 oikea helppo. Eli 3 oikea helppo. 2. Pikkunyppy vasen täys miinus. 3. Pikkunyppy oikea täys miinus 5. 1. Oikea täys ja 4 vasen K yli. Eli vasen K yli patti. 2 oikea nopee. Vittu kun näkee hyvin. 2. Vasen helppo aukee pitkäksi. 5. Lyhyt vasen ja pitkä oikea K yli maaliin. Taas paha se maalikas. Lyhyt vasen ja pitkä oikea K yli maali. 101.
Voi Ei vittu. vittu. Mistä se repes? Se sai siinä hypys kipeätä. Ilmeisesti. Sitten muuta kuin aatelee ja asema-alueen jälkeen vasta päästään korjaamaan.